Poika, muista, että tämä selkäsana johtuu siitä, että isä rakastaa sinua. Ai. Kiitoksia, isä. Niin. Sitten kun mä kasvan isoksi, niin saaks mä antaa pikkusen vastarakkautta takaisin? Saahan! Saahan! Paavo Pärk! Saahan! Meidän suku ei anna vastarakkautta! Moi faija. Hyvä kun tulit. Mä tarvitsin vähän hynää, kun mun pitäisi maksaa toi seuran jäsäri. Että taas pelaamaan, niin. No mitenkäs se on niitten läksyjen kanssa? Kevät tulee ja kokeita on harva sen päivä. Älä yritä väittää vastaan. Kyllä minä tiedän minkälaista pinneitä, mistä se oli minunkin aika. No eihän mä nyt toista kertaa jättäydy samalle luokalle. En mä mikään käpy ole. No, onko ne huomiset läksyt tehty? On. Mitäs jos kertaisit? Kertaus on opintojen äiti. Ja kun minä olin toista kertaa toisella lukion toisella luokalla, niin me mun kaverin Sakerin kanssa me pahdettiin. Miksi sä lässytät aina tota samaa? Mä täytän kohta 18, mä pääsen viinakauppaan, mä hain sulle kaljaa. Kyllä mä tiedän, missä mennään. Kuulepas, poika. Niin. Tuosta tulikin mieleen, kun sinä nyt tulet täysi-ikäiseksi, että meidän pitäisi, tai siis me ollaan äidin kanssa puhuttu, että josko niin kuin niin. Mies miehelle, että ei siinä ole mitään häpeävistä ja sillai. Kyllähän sinä ymmärrät, että on teille varmasti terveysopin tunnilla puhuttu. Siis AIDSista ja seksistä ja ehkäisystä ja silleen niin. Niin. Niin ymmärsitkö sinä? Joo, mutta aiot sä nyt kertoa jotain uutuuskikkoja yhdyntätekniikasta vai mitä? Ei.
Ei mitään semmoista. Hei, Pai, hei. No. Tuus kattoo vähän. Mä näen sen sulle. Katos tän. Tässä on seksilevyt. Tässä on seksikirjallisuutta. Tossa yksi. Täällä on seksilehdet. Ja mikä parasta, kato tänne. Täällä on nimittäin näitä videokasetteja. Tossa on noin. Tossa on toi. Tässä tää on paras. Tässä on pornolorna. Tutustu noihin, niin kato niin... Niin kuin sanotaan, niin kertaus on opintoja äiti. Voi pyhätisä. Tai että tuollakin tavalla. Tää on tosi paha. Joo. Niin. Se tuota, tuossa on nyt 100 siihen jäsenmaksuun. Ota tuonne 100 meitä elokuviin sen perään sitten. Ja tuossa on 50, osta kun on kerros porilainen eikä ole mitään kiirettä tänä iltana kotiin. Thanks, Pai. Ihan taas. Joo. Siju. Niin, Siju. Äiti. Vaimo! Mikä nyt on? Sirkan ja Hannelen rajut seksiseikkailut videokasetti. Mut eihän nyt ole edes torstai. Unohda. Jotain hyvin haikean kaunista on tässä kuulassa päivässä toukokuun. Jotain, jonka aistia saatan mä vaalean vihreissä silmuissa koivupuun. Aistin uuden syntymän, tunnen hallan väistyvän. Siis hyvästi nyt jättäin uutta elämää. Jos haikeana on, niin myötä auringon, sun elämäsi onnen vie. Monta hyvin hienoa muistoa menneistä päivistä säilytän rinnassain. Yritän katseeltas peitellä kyyneltä suolaista tässä mun poskellain. Aikasi sun tullut on. Sinä kerät huomioon, siis hyvästi nyt jättäin uutta elämää. Sun itse täytyy löytää tie. Jos haikea tää on, niin työtä auringon vie onneen. Kaikki siellä kotona, hei hei! Nyt te voitte hiukka hioista siumianne siellä, koska me olemme taas täällä kaikki kolme studiossa. Mutta nyt tuli kukaan todistetuksi, miten epävaumoja uokset ovat. Eijuen esiintyvät itkijämiehinä ja tänään jo nauhu maittaa. Katsokaas vaan! Selittäkää nyt vähän, ettei minua syytetä vanhan idean kopioimisesta. Niin, me huomasimme, että naisia ei itkun vääntäjinä voita kukaan. No meille itkumiehille ei tullut enää keikkoja, rahat hupenivat ja kaikki meni niin pyllylle, että alkoi naurattaa. Me löysimme markkinaraun, eihän tässä maassa nyt enää kukaan muu naurattaa. Me muutimme nimet ja imagoja. Nyt mä oon naurumaista. Seuraa. Vieressäni täällä studiossa istuvat siis nauha ja komentaja Heukko Wöhötis, teo tuo, ja soolonauha ja Hiunu Hövövä. Hän on auotaan alivääpyli, teo tuo. Niin, meidät voi tilata isänmaallisiin ja niin kuin muihinkin juhlatilaisuuksiin nauramaan ja pelastamaan tilaisuuden. Ajatelkaa nyt vaikka vaalipuhujaa, minkä säväyksen antaa sinne väliin upotetut
röhönauru. Oi, tämä on hyvä juttu. Räskin kaveri oli joutumassa pakkoavioliittoon ja tilasi meidät bestmanneiksi. Ja kaikkihan tietävät, miten manni osaa nauraa. Ja kun pappi sitten kysäsi kaverilta, että tahtooko. Ja kun me sitten höräytimme siihen väliin oikein hääpaska nauru, niin kaveri on vieläkin poikamiehen. Ai, nauhu kuukaan pidentää ikään, eikös vain? Mutta onko teillä tuossa jotain näiden ittumessujen tiuava, jotain nauhutapahtumaa, hihitysfestivaaleja tai jotain sellaista? Toki. Nauruseminaari järjestetään heti juhannuksen jälkeen ja se tapahtuu Hyrylässä ja paikan nimi muuttuukin sen jälkeen Höröläksi. Oi, tämä meidän soolonauraja Ali Vääpeli on muuten sieltä kotoa. No meillä on siellä kuitenkin ohjelmassa muun muassa muinaiskreikkalaista hihitystä. Näin. Ja anglikaanisia kirkkoilon kiljahduksia. Näin. Ja sitten ranskalaista kamarinaurahdusta. Ja aitoa suomalaista hörönaurua sätkäsuussa. Tämä on kiva tämä viimeinen. Ja minä soolonaurajana olen valmistelemassa Hirnu-Pekka Heheliuksen kanssa Turkan. Perkele, kun mua nauratti niinku. Tässä paskanauru tarttuu jopa katsojia. Tämä on kukaan nauattava mielenkiintoista. Te joain tavallaan niin kuin valmiiksi nauatte suomalaisen elämän muodon vai kuinka? Aivan, meidän tehokkuutemme on huomattu. Ja niinpä meidät onkin tilattu sitten valmiiksi nauramaan tämä maan paras viihdeohjelma Spedevisio. Eikä sinne ketä tahansa naurajia ja naurattajia suvaita. Ai. Kuka lopuksi minä halusin vielä kysyä, että eikö tämä nauhaminen tee vatsaa kipeäksi? Kyllä, sillä sanotaanhan, että itku pitkästä ilosta, pieru kauan nauramasta. Ja onhan pieru nyt sentään parempi vaihtoehto kuin itku. Jopa meidän ystävämme ja tukijamme Naurusaarilla ovat muuttamassa saarien nimiä Pierusaari. Niin että... No nyt sitten niin... Tämä juttuhan rupesi aivan vaan haiskahtamaan, että ihan vapaasti. Joo, selvä. Minä ainakin nyt poistan ulkosaunan. Näkemiin vaan, pojat, ja kiitos teille. Tosi hevosmiehiä ollaan niin, sekaantuta ei mennäs valjaksiin. Tallitytöt on hyvin juttu juju, hei pruu, kyllä kaikki aina suhtautuu. Tosi hevosmiehiä ollaan jo, ravi pyhä köissä ei vertaa oo. Luppakorva heikko jos kiiruttaa jo, hei pruu, muuten susta tulee makkaraa. Kuulepolle ei sitten lähdessä laukata, taikka haukata, saapi omistaja perhehevoskunstia. Tää on sitä ravi humoria hunstia. Meitä sitä vaaditaan ukkasi hermoa, sillä vermoa sinne tänne sopparoimalla ei voideta. Muuhan tässä elämässä onkin kankkaa, hevon kankkaa. Hevosmiehiä ollaan niin, tallitytötkin kaikki hiitattiin. Kun on meillä taas saatu suunnon taiju, ei puhu meikä manne ykkösloinen sai. Kuule tolle ei sitten lähdössä laukata, taikka haukata, saapi omistaja perhehevoskunstia. Tää on sitä ravi humoria hurstia. Meitä sitä vaaditaan runkasti hermoa, sillä vermoa sinne tänne sopparoimalla ei voiteta.
kakkaa, tässä elämässä onkin kakkaa, hevon kakkaa, kakkaa, hevon kakkaa. Kakkaa, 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 kakkaa.